Morjesta, täällä PT Reino. Ja onko kyynärpäiden pitäminen sivuilla vaarallista penkkipunneruksessa? Minä väitän, että ei ole. Ja tässä on pieni ero, että onko ne ihan sivuilla vai pikkusen viistossa vai ihan täällä, niin tämä keskivaihe on täysin ok. Ja minä tiedän kyllä, että netti on, no ei nyt täynnä, mutta siellä on ihmisiä, jotka väittää, että se on vaarallista olkapäille pitää täällä sivulla kyynärpäitä, että pitäisi tuoda tänne. Ja sama pystypunneruksessa, että ei sivuilla, vaan vähän viistossa. Ja se on toki olkapäänivelelle neutraalimpi asento, pitää lähempänä vartaloa. Ei tule rintalihakseenkaan niin voimakas venytys. Se on siinä mielessä turvallisempi, mutta ei tämä sivuasentokaan ole millään tavalla väärin. Ja olen nähnyt joitakin tämmöisiä EMG-tutkimuksia, missä mitataan esimerkiksi penkkipunneruksessa, missä suhteessa työskentelee rintalihas, olkapää ja ojentaja. Niin kun tuodaan käsiä enemmän sivuille, niin rintalihas työskentelee enemmän kuin täällä kaappeessa asennossa suhteessa näihin muihin lihaksiin. Pystypunneruksessa, kun on hyvin sivuilla kyynärpäät, olkapää työskentelee enemmän kuin jos tuodaan tänne eteen. Jos on tämmöinen hyvin edestäpäin tapahtuva liike, niin selkeästi isompi osuus rasituksesta menee ojentajiin. Sitä saattaa jossain vaiheessa ruveta ajattelemaan, että eikö ne nyt ole joka kulmassa samalla tavalla ne lihakset käytössä, mutta ilmeisesti ei ole. Siltä vaikuttaa, että tämä on sinänsä ihan perusteltua tuo kyynärpää sivuilla asento myös. Niskan takkaa punneruksenhan pitäisi olla se kaikista pahin mahdollinen tapa punnertaa, mutta näkee, että ihan olympiatason urheilijat tekee tätä liikettä, painonnostajat etenkin, niin ihan sillä perusteella itse olen ajatellut, että ei se voi olla niin vaarallinen, mitä väitetään. Niskan takaa punnertaminen on olkapäille samankaltainen asia kuin syväkyykky on polville, nilkoille ja lonkille. Eli tämmöiset ääriasennot totta kai haastaa ja rasittaa niitä niveliä enemmän, mutta se ei ole välttämättä paha asia. Tämä ei silti tarkoita sitä, että minä laittaisin aloittelijan tekemään tämmöisiä liikkeitä. Kun minun PT-ohjaukseen tulee uusi asiakas, niin tietysti ensin kyselen, minkälaiset tavoitteet sillä ihmisellä on, ja sitten tehdään kuntotesti, jossa minä katson, minkälaisia liikkeitä pystytään tekemään, miten sen ihmisen kroppa toimii, miltä tuntuu punnertaminen eri suuntiin, vetoliikkeet, kyykkääminen, vatsalihakset, onko vatsalihakset siellä olemassa. Ja se on tärkeämpää mulle kuin se, että paljonko on penkkipunneruksessa vaikka ykkösmaksimi. Kun minä näen, miten se ihmisen kroppa toimii ja tiedän ne tavoitteet, niin niiden pohjalta minä sitten pystyn päättämään, mitä siihen treeniohjelmaan kannattaa laittaa. Jos sillä ihmisellä ei esimerkiksi kädet nouse edes tuonne pään päälle asti, niin sitten ei ehkä kannata väkisin runnoa sitä niskan takkaa punnerusta. Kun vasta sitten, kun se liikkuvuus on parantunut, sama siinä syvää kyykyssä, että ei pakoteta ihmistä painojen kanssa varsinkaan siihen menemään, jos ei ollenkaan siihen liikkuvuus ja hallinta riitä, niin silloin varmasti tulee niitä loukkaantumisia. Mutta tämä ei tarkoita, etteikö niitä harjoituksia voisi ollenkaan tehdä koskaan tai kukaan. Kroppaa voi haastaa monenlaisilla tavoilla. Pidetään mielessä, että se treenaamisen yksi juttuhan on nimenomaan se kehon haastaminen. Mulla itselläni yksi syy, miksi minä treenaan, on se, että keho kestää paremmin ihan arjen asioita. Kamppailulajeissakin kehoa taivutellaan ja heitellään hyvinkin epäoptimaalisiin asentoihin, niin sitten kun sitä on kroppaa vienyt treenissä monenlaisiin asentoihin ja kulmiin, niin se ei napsaha sitten heti poikki, kun tulee jotain uutta, vaan kestää sitä epäoptimaalisempaakin rasitusta paremmin. Minä saatan viedä kehoa ihan niihin äärivenytyksiinkin
jopa painojen kanssa, mutta silloin ei ole tavoite se, että ne painot olisi maksimaalisen isot. Ja kannattaa muistaa ihan se vaihtelu. Vaikka sinä tekisit optimaalisesta asennosta punnerusta, niin jos sinä toistat liian pitkään vaan sitä yhtä sammaa, niin sulla saattaa paikat hajota ihan vaan sen yksipuolisuuden takia. Niin semmoisia videoita tai pointteja tässä videossa. Kerro, oliko hyvä video ja palataan seuraavissa. Ja jos kaipaat PT-valmennusta kuntosalille, niin sitä saat minulta Kuopiossa. Tsekkaile nettisivuilta kuntofix.fi lisää tietoa ja palataan seuraavissa aiheissa.